Se on morjesta. Nyt mennään katsomaan tämmöstä Snowplow-pelin prototyyppiversio. Versio on tosissaan 0.0.11, eli niin kun veikkaanpa, että on hyvä, kun on saatu peli päälle, niin sen tapainen meininki täällä. Siellä näköjään meidän kalustoa. Ja tässä minkä näköistä niin kuin esimerkiksi ohjaintukea tällä hetkellä. Eikä tässä ole mitään. Tähän on tulossa siis jotain tehtäviä sun muita. Tuolta menee toi. Käynnistetään toi. Tosta toi. Mikäs tohon nyt oli oikein näppäin? Toi. Oho, nyt meni liian paljon, mistä se... Tuolta se vähän nostaa sitä. Noin. Tuolta meni ajovalot. Tuolta meni noi valot. Okei, okay, katsi, lähdetään ajelemaan. Ja tää oli tosissaan semmonen, että... Wow, autokamera. Tähän piti niin kuin pyytää mukaan, jotta tätä pääsi testaamaan. Että tää ei ollut mitenkään niin kuin suoraan vaan kokeiltavissa. Siinä on stop. Missä täällä on? Tuolla on vilkut. Ja toi loppuukin toi tie tonne. Pöydälle. Otetaan tosta vakionopedesäädin päälle, katsotaan mitä se tekee. Kun ei se tee mitään. Mitä ihmettä? Vauhti hyytyy vaan. Ja nyt sit niin, että se ei mene yli 40 jos vaan... Ei. Se hyytyy silti. En mä ymmärrä. Siinä oli joku levähdysalue. Mä en tosissaan tästä niinku... tiedä ihan kauheesti... mitään. Mä ihan vahingossa tähän törmäsin tossa... eilen ja... tänään tuli sitten ilmoitus, että mut hyväksyttiin sinne testaajaksi. Onks tää nyt sama risteys, missä mä... tää tekee tämmösen lenkin, eli tuolla mä olin jo. Tää on näköjään todella pieni tää mappi. Mä luulen, että tää on tosissaan semmonen, että tää on niinku just ja just saatu suunnilleen kuntoon tää. Tähän asti, et ei ihan hetkeen oo tulos kyllä valmista versiota. Sattuu kädet niin paljon tätä näppistä käyttäessä, että mä en pysty kyllä tätä ihan kauheasti. Kauheasti pelaamaan, mutta... mistä toi nousi tuolta? Nousee tuolta. Ajovalot pois. Otetaan tänne talliin ajettua. Ja otetaan eestä ulos. Varmaan tulee jotain teitten suolauksia sun muita. Tuolta. Ihan silleen siististi tehty kyllä. Ui, ei voi noin paljon pitää. Tommonen.
Hetkonen, mitä hittoa se kallistaa? Ei, ei, ei. Mä kallistin noita... Okei, täältä saa... Ei vitsit. Tehdään toinen tuolla. Mitä hittoa? Nyt mä kallistin jotain... Mitä tällä tehdään? Joku, ketä on oikeesti ajanut tämmöisellä tiekarhulla, niin mitä varten tota kallistellaan? Oh, tää ottaa muuten ison... ison alueen kerralla. Katsotaas, miten se tekee, kun se puskee tommoselle... auratulle alueelle. Minäköjään oikein mitään. Näetään nyt toi sama linkki sitten. Toiseen suuntaan. Hetkonen, hei, vaihdetaanko... Vaihdetaan yöksi. Ja... Mennistään niinku lumisateella. Se päivä vaan kuitenkin. Laitetaan sitä lumisadetta lisää. Tippuu FPS miten rajusti. Tippuu todella rajusti. Okei. Okay. Okei, okay, okei. Okay. Seiri. Otetaan tuulikin pois, niin noin puut ei heilu niin julmatusti. FPS pysyy jotenkin. Tuossa itse asiassa toi valo pois mulle, että sekin vaikuttaa... Sekin vaikuttaa FPS:ään. Kiva tietää, mitä tää tekee tää... nopeuden rajoitin, kun... Tää niinku hyytyy sen jälkeen, kun sen pistää päälle. Kun mä otan sen pois, niin tää kyllä jaksaa mennä ihan nätistä. No tosta toi. Levähdyspaikki. Oho, kun vetää... FPS tippuu johonkin 20 tossa, kun menee vähän kovempaa. Tää on tosissaan nyt tämmönen niinku... aivan ensi testi, tai siis no prototyyppiversioita lukeekin, että on niin kuin ensimmäinen tämmönen pelattava versio tästä ylipäätänsä, ja tota noin... Mulla on niin kuin semmonen olo, että tässä on oikeesti niin kuin potentiaali, kun tähän kun saadaan ohjaintuki, todella toivon, että tähän tulee ihan niin kuin Xbox-ohjaimen tuki myöskin, niin... Tää on ihan oikeestikin niinku kova... kova peli, ja sit tähän niinku kunnon uramoodit sun muut. Kun nyttehän tässä ei niinku oo yhtään mitään. Mistäs toi nyt nousi tuon perästä? Semmonen, että... Oho, nyt mulla on ihan toi... Noin, ja katsotaas täältä, jos me pistetään... täysmyrsky... Näkyvyyttäkin vähän pois...
nähdään, niin ei ihan kauhean hurjat noin. Mut nää valot toimii hienosti ja kyllä niinku silleen pääpiirteittäin ihan hyvin toimii jopa tää versio, ettei siinä mitään, mut mä ajattelin kattoo, ettei nyt kun lunta antaa tupruttaa, niin tuleeko se tohon maahan jo tässä versiossa? Näyttää, että ei tulis. Luulis nyt, että siitä olisi sentään vähän edes tullu. No mikä toi on tuolla terä ja vingi? Ei. Niin, mä saan pidetty sen pikkasen ilmassa. Näkyvyys. Tää on tommonen kova tuuli. Jättääks toi nyt tohon jotain kaistaletta sitten, kun... Ei se... Vaikka mulla se vähän tossa ilmassa onkin, niin ei se silti samalla tavalla se vetää, mut... Mut tosissaan niinku tän näkönen on tää... Tässä nyt on turha, tää koko kartta nyt on tässä. Ajoneuvot on tässä, niin tässä ei ihan hirveesti mitään pelattavaa tällä hetkellä oo, mutta... Tämmönen peli on joskus tulossa ja... Mun mielestä runko on niin kuin hyvä. Riippuen toki sit millainen tulee olemaan se uramoodi sitten, siitä se paljon kiinni on ja se, että tuleeko ohjain tukea vai ei. Et se siinä vaikuttaa, mutta tää on tämmönen nopea lyhyt video, mut nyt niinku varovainen positiivinen yläpeukku kyllä nyt tälle jo prototyypin perusteella jää ehdottomasti seurantaan. Mut se on morjesta.